Hei lapsukas, tänään meillä on teille erittäin meemivideo. Minä, Hurhur, Luuki ja Pevukka pelattiin Ylen PUBG-turnauksen finaalissa. Ja koska siellä oli paikalla parhaista parhaat, meillä meni ihan helvetin hyvin. Mä oon liian dänkki millekään yhtiöille, jotta ne sponsorois mua, mutta onneksi isänmaa rakastaa. Annetaan yksi Suomelle. Oliks tää se Frontiers? Jep. Mistä tätä rakennetaan? Siis tota... Miksei mun rakennusnappi toimi? Saaks mä silleen kyseenalaista, että miksi mulla on Xboxin napit tässä näytöllä? Mulla on B to eject. X to release parachute. Oletko harjoittanut tää peli vai mitä? Tämä ei hyvä. FTV oma Dream Team oli siellä suuntaamassa juurikin tonne farmin suuntaan. He lähtevät sinne ehkä vähän viljelemään perunamaata. Ehkä mahdollisesti, josko löytäisivät sieltä sitten mullan seasta myöskin vähän parempia aseita. Okei, mä en sit oikeesti niinku muista yhtään, miten tätä pelataan. Jos sä painat F-nappäintä, niin sit se tekee kaikkea. Rämpität, kuulet vaan ympärä. Mulla lukee X to open door. Pitäisikö mä ottaa toi ohjain tuolta? Kuka hitto ampuu? Se oli minä, sori. Hei, jos loppu tollalle. Mä oon muuten ammattikuski, mä oon Kimi Raikkösen poika oikeesti. Joo, please ei anneta Jusun ajaa oikeesti. Mitä sä osaat tehdäkin, niin Jusun ei ajaa. Mä voin lupaa, että me päästään nopeesti, mut mä en voi takaa, että me päästään perille. Toi on ihan hyvä. Tää oli muuten oikeesti hyvä, kun mun piti laittaa mun servolle ilmoitus siitä, että tää striimi on päällä ja melkein laitoin sinne linkin postimiespateen erikoille. Pojat, se taisi olla siinä. Mä hyppäsin pois. Okei, mä en hypännyt pois. Moikka pojat. Mä oon nyt joku hito puu, mä oon pienen puun takan yksin, tää oli virheliikettä hypätä pois. Ja siellä näyttää tällä hetkellä olevan siltä, että siellä on tämä meidän oma tuben rintiin, on siellä tällä hetkellä tulituksen alta ja siellä ollaan otettu kyllä luoteja silloin. Muun muassa juurikin näyttäisi olevan Jusu on ottanut aika paljon osumaa siinä ja hän olikin nyt jättäytynyt vähän sitä kyydistä ja heidän pitää nyt ehdottomasti kerätä energiansa takaisin. Täällä on pro hito puppi täällä, tää on puppi. Okei, hyvä. Haluuks joku jeesaa? No, niin. No niin. Jusulla on siinä hieman mielenkiintoinen varustus. Hänellä ei ole tällä hetkellä yhtään helttiä ja hän ei ole yhtään boosterita. Hänellä on ainoastaan revolveri, jossa on äänen vaimenin ja joo. Sieltä puolestaan lähtee kannu laittamaan ajoneuvolla sitten vähän painetta siihen ylämäkeen, että kyllä nyt saattaa olla. Nyt on tubetimi on tällä hetkellä erittäin heikolla. Siellä puolestaan nyt Jusu. Kyllähältä tulee. Alhaaltakin. Nyt tulee joka suunta. Tää on tähdä pro pelaaja kaikki. Joo, mä oon... GG, se oli siinä. Hyvät matsit meillä tänään. Ei. Mut siis... elos 8 minuuttia, mun mielestä oli ihan hyvä saavutus. Mikä tää deadcam-juttu on tässä näin? Tarpeeksi aikaisena pelejä. Jusu, anna pusu. Ei me mennäkään sinne. Joku juoksee mun perässä ja huutaa Jusu, anna pusu. Hei, mulla on idea, me mennään tänne. Täällä on prisonia, me mennään tänne. Oikeesti? Joo. Jusu, älä mene sinne pakuun. Jusu. No ei mennäkään sinne. Meillä on parikymmentä sekuntia aikaa päättää, että mennään jonnekin. Oota, mietitään. Mut siis mun mielestä toi on hyvä, kun mä tuolla FTVs... Mä oon kuses äijän. Okei, mä ammutaan. Mä kuolin. Mitä hittoa? Mistä täällä on kuin äijä? Me muuten kuoltiin ensimmäisenä. Eiii! Ylhäällä! Ei saakeli, sä oot ollut ylhäällä, nyt karkuun! Oi hittolainen! Siellä on kaksi tiimiä, on tällä hetkellä menossa juurikin tuonne Valdelmarin suuntaan, ja siellä ollaan myöskin siellä ollaan jo sitten ensimmäistä tappelua, ja Mr. Dolphin onnistuu sitä knokkaamaan meidän omasta tube-tiimistä Jusun, ja finissaa hänet saman tien, siellä ollaan... Ei tämä voi nyt, hei jätkät, ihan oikeesti näin mennä. Skarpatkaa nytten pikkuisen. Kyllä, ensimmäisenä sitä tippuja. Ja Pevukka saa siitä pistoli käteen, mutta mitä? Ei Pevukka palaa, se kuuluuko siitäkin HP:tä, mutta... Ei tämä nyt lähtenyt meidän tältä Dream Teamilta aivan niin kuin olisi pitänyt. Siellä puolestaan Hurhur on sentään nyt ainakin vielä hengissä. Mulla on siis semmonen niinku satasen veikkaus, että me kuollaan aivan välittömästi taas, mutta ainakin mä pääsen lähteä sinne kebulle, niin mä ei silleen haittaa.
Miten niin taas? Me pelattiin hurrikaa varmaan 20 minuuttia viime matseja. Luuki ja Läkiusa. Mä kerron mun äitille. No, anna mennä. Sen äiti ei oo pahemmin kiinni. Äiti! Luuki kiusaa! Nonni. Meikälä päästä tonne millään. Ei niin. Okei, mikä on meidän varasuunnitelma? Meillä on hyvin suunnitelma. Mennään joka kerta kuseen. Ja mä oon niin paljon alempi. Mitä te niin korkealla? Hei, ollaanko me kertaakaan päästy sinne, minne me ollaan meinattu hypätä? Ei. Se on joka kerta muuttunut. Aina kun näkyy kavereita, niin lähdetään karkuun. Huhu. Okei, no niin nyt selvitään 30 sekuntia pidemmällä. Okei, kumpi näistä pyssyistä on parempi? Ihan sama tai joku ase, että pystyt ampuu käytännössä. Mä pelottaa se, että mulla ei ole turvaa tällä hetkellä. Mä en kiinnosta, pystyks mä ampumaan. Mä oon pasifisti. No. Minä olen aseista kieltäytyjä. No. Hei, mä kerkisin saamaan pyssyn. Tää on nyt toinen kerta tässä pelissä, vaikka ei vieläkään ole mitään pistolia parempaa. Kolmas matsi, tää on joka kerta, kun mä sain aseen. Tää on positiivista. Ja... mulla menee jo paremmin. Mä oon ollut jo pidempään elossa. Älä mennä sinun kamuja, kuka tänne tuli? Minä. Mä oon ollut jo pidempään elossa kuin missään muussa matsissa, että jos siitä lähdetään. Jos siitä lähdet positiivista, pitää löytää tässä, niin voiton puolelle jo. Mulla on utsi ja vitun vihainen mutsi, kun mä tapoin naapurin strutsi. Riimiä pystyy heittämään täällä. Ei tullut pelleillä tänne selvästikään. Me ollaan totisia ammattipelaajia sille. Jep, eikö se ole tullut selväksi tästä tähän mennessä? Saan mä kysyä silleen, että kuka Ylellä on mennyt silleen, tiedätkö sä, että hei, meillä on täällä tämmönen kasa ammattipelaajia, että mitäs jos me heitetään tänne tämmösen pari tupettajan Dream Team. Ihan hyvä idea, noin. Mut onko se niinku ollut vaan silleen, että ne saa meidän avulla jotain katsoja, vai mikä tää idea on ollut tässä? No on se varmaan, osittain ainakin. No se siis on silleen, että joku kehen kiinnittyy. Tiedätkö, kun noinhan spekteettää puolella tästä meitä tässä peli alussa ja tälleen. Niin joku niinku kiintopiste siihen alkuun ainakin, kun se peli on muuten niin hito tylsää, kun mitä ei tapahdu. Nää viive on se, mihin häiritsee. Joo, siis se 5 minuutin viive on sairaan häiritsee mullekin, mutta ei sille oikein voi mitään. Ennenkään pysty stream-snaippaa ja silleen. Se helpottaa, että muut ei pysty niin... tekee tästä turnauksen. Miten musta tuntuu, että meikä ihan potsinkkiin? Siis legit, jos tässä ei olisi 5 minuutin viivettä, niin meikäläinen olisi tuolla Yle FTV-striin. Hei, se on laillista tasotusta, koska me ollaan huonoin pelaa. Mieti, me ei oltu ekat, jotka kuoli. Oi. Eikö? Siis meillä ei on mennyt jo paremmin. 80 alaajat. Meillä on hyvä peli. Koita päästä se yli. Nämä muut vois vaikka suoraan luovuttaaks, niin tietää, että ne ei voi pärjää meidän. Kun mä tein tästä videon ja PUBGhan on kuollut peli, niin mun pitää keksiä tälle joku tosi kova clickbaitti. Pelataan Frontimes. Oisko joku Tube Dream Team tai jotain? Pelataan Fortnite. Laita, pelataan Fortnite ja Fortnite. Please laita. Tiedätkö, se otetaan alas välittömästi, äijä hei. Lugi. Mä oon tulossa täältä. Mut en mä voi tulla sen saman puutaan, koska siellä on jo kaksi siellä sulla, muutenkin. Siis mun ruudulla sulle ei ollenkaan juoksuanimaatio, sä vaan leijut ilmassa. Niin mitä sulla on? Mitä heiltä pyyttiä sulla? Okay. Mulla on pandakeikki. Onko se auto? On se auto. Oi! Se on auto! Yes! Auttakaa meidät pois. Älä ajoa meidän päälle, se näyttää tyhmät tosta streamista taas sitten. Älä jätä meitä. Teit koko ajan tullaan. Pääsikö me tästä suoraan? Älä liiku, sahkeli! Niin. Mennään! Mulla on kyyris! Ajaa! Kohtuun kohdusta ja sen yli. Ja siellä on vasemmalla tyyppi. Mä ajan päältä. Oisko? Aja päälle! Sano, tää riitaa tappaa! Pevukka knokkaantuu alueelle. Nyt siellä on... ja Kanke onnistuu finishamaan sitä hurhuria ja Pevukka lähtee sitä myöskin sitten Plegun toimesta. Siellä on enää Jusu ja Luukio enää jäljellä. Ja nyt te yrittäkää jätkät, please pysyä hengissä. Joku kuun takana oli ainakin. Moro. Kivet. Tää pysyy yksin ja menee. Hei, mä osuin. Mä osuin johonkin. Pakko myöntää, 18 tiimeä jäljellä ja meidän porukat on siellä vielä hengissä. Ja nyt! Oi, nyt lähti Jusu sitten puolestaan. Oliko se siinä? Hyvä Luki, lähde alueelle. Tapaan vaan joku ammuja. Kuka ampuu? Ei! Paska! Mä osuin siellä hemmetin kaarilla sinne. Menikö siinä? Onko Luki vielä? Luki on vielä hengissä. Hän on vielä yksin siellä rantakalliolla ja nyt yritän vaan pysyä hei. Yritä pysyä pilalla. Ei Kanke tietää, että siellä on vielä Luki jäljellä ja lähtee haastamaan. Tupetiimin
loppu. Näkee siinä, näkee. Ah, siinä ammutaankin ruumista ja nyt Luukin näkee. No, onnistuu headshotilla, onnistuu hoitamaan Luukin pois pelistä. Ja näin ollen Dream Team tippuu viimeisessä finaalipelissä sijalle numero 18. Hyvin työparista jatkat. You made us proud. Kyllä, parani koko ajan. Kyllä, parani koko ajan. Kyllä.